Johannes Natanael syntyi Karjalassa Hiitolan Raivattalan Sakarilan tilalla 3. syyskuuta 1875. Hänen vanhempansa olivat Simo Antin poika Bragge ja Maria Erkin tytär Bragge. Johannes oli 11-lapsisen perheen toinen lapsi ja syntyi ilmeisesti juuri isänsä ollessa vakavasti sairaana. Johanneksen isä Simo Antin poika kuvaileekin muistelmissaan vointiaan näin. Vuonna 1875 pistotauti vei minut kuoleman porteille. Annoin itseni Jumalan armon varaan, mutta kuolema ei tullut. 5 tunnin taistelun jälkeen avasin silmäni takaisin elämään. Suomi oli tuolloin osa Venäjää omana suuriruhtinaskuntanaan ja hallitsijana oli tsaari Aleksanteri II. Oma raha, markka, oli otettu käyttöön vuonna 1860 ja oma postimerkki jo 4 vuotta aiemmin vuonna 1856. Johanneksen eli Natan vanhemmat olivat maanviljelijöitä, kuten useat sukupolvet aiemminkin. Isä Simo, joka oli itse toiminut kiertokoulun opettajana, uskoi selvästi koulutuksen merkitykseen, joten kaikki hänen lapsensa saivatkin kunnon koulutuksen. Antista tuli kansanedustaja, Erkistä pankinjohtaja, Armaasta maanmittausinsinööri, Lahjasta käsityönopettaja, Hiljasta puutarhuri, Maria Alinasta talon emäntä, Väinö Heikistä kenraali ja Aina Lyydiasta kansakoulun opettaja. 2 lapsista oli kuollut jo pieninä. Annamme Johannes Natanael Vainion eli Natan kertoa tarkemmin lapsuudestaan. Vieretysten nukuimme tuvan penkille levitetyllä sängyn kannella, ja hyvähän siinä olikin lämpimän lammasvällyn alla uinuakin. Nuorin sarjasta oli aina yksin oikeutettu saamaan tilan kätkyessä ja äidin vieressä, sitten mummon sängyssä mummon kumppanina. Ja kun lapsiparvi laajeni, tehtiin lepopaikka aina sinne, missä tilaa löytyi. Samassa pirtissä nukkuivat talvisaikana myöskin palvelijat. Isoisäni Antti Pekan poika, eli ukko, kuoli ollessani alle 5-vuotias. Sellaista se elämä oli. Kuolema ei ollut meille lapsillekaan vieras, eikä siitä tehty salaisuutta. Vainaja pestiin omassa tuvassa, laitettiin puhtaaseen pukuun ja kannettiin vilja-aittaan odottamaan hautausta. Me lapset katsoimme ikkunasta, miten miehet veisasivat ja kantoivat ukkoa pois. Tapa, jota en itse enää muista, mutta jonka äiti kertoi minulle myöhemmin. Minä olin silloin vasta 4,5, ymmärsin maailman vielä omalla tavallani. Kun ukko katosi aittaan, sanoin äidille, on meil nyt lihaa. Ollessani 10-vuotias, isäni ja Juho setäni olivat päättäneet, että sukunimemme Bragge vaihdetaan suomalaiseksi nimeksi Vainio. Äitini ja tätini tekivät samoin, mutta Stiina mummo halusi pitää yhä vanhan sukunimensä, joka nyt oli Bragge, eikä Huuhka, jonka nimen hän oli syntyessään saanut. Leikeissä tuli minulle ja Antille monasti tora. Kerrankin aamupuhteella, isän neuloissa kenkiä, täytyi isän takertua toraileviin ja sitoa veljekset nahkaremmilla pojat käsistään kiinni, että sovinto vallitsisi. Natan ja hänen isoveljensä Antin välit olivat jo tuolloin varsin kireät, eikä tilanne muuttunut mihinkään seuraavina vuosikymmeninä. Kansakoulun suoritin Vaavojan koulussa. Sinne oli matkaa 20 virstaa ja matka kesti kävellen lähes 3 tuntia, joten kotona pääsin käymään vain viikonloppuisin. Koulu oli vanha herraskartano, jossa oli opettajan asunto, luokkahuone ja isonpuoleinen eteinen. Oviseinällä oli 3-kertaiset sängyt, joissa nukkui 2 poikaa vieretysten ja toinen pari pääksytysten, siis 12 poikaa yhteensä. Mutta useimmiten oli vielä 8 poikaa sijoitettava lattialle. Joukossamme oli monta pientä viuluniekkaa, varsinkin Jussi Varis osasi tansseja, samoin oppivat toisetkin. Eräs poika taas soitteli sermakalla, hanurilla tansseja. Ja aikamiesten tavalla me käytimmekin hyväksemme tilaisuudet tanssiin, jopa välitunnitkin etusuojassa, kun oli silloin mukana tyttöjäkin. Kerran meillä oli tanssin villitys ja tilaisuuskin suurimmillaan, kun miesopettaja kävi isänsä hautaamassa Uudellamaalla. Ei ollut vielä Karjalan rataa, joten matka Viipuriin oli tehtävä hevosella.
Hautajaismatka kesti pari viikkoa. Sijaisena oli kiertokoulun opettaja Sipro Ryösä, vanha mies, eikä paljon välittänyt puuttua meidän asioihimme. Tanssit olivat joka iltaisia, varsinkin silloin, kun tiesimme opettajan kotiin saapuvaksi tanssimme koko illan. Kansakoulusta päästyäni, ehkä vuosi sen jälkeen, perusti opettaja Valerian Koskela Hiitolan nuoriso- ja isäntäyhdistyksen ja sama tietä myös oman nuorisoseuran soittokunnan, jonne minäkin pääsin soittamaan toista B-kornettia. Torvisoittokunnan avulla tuli nuoriso- ja isäntäyhdistyksen toiminta vilkkaammaksi. Kunnes tuli seminaariin menoaika, vaikkapa en sairastumiseni takia päässytkään menemään tutkintoon, menin setäni kehoituksesta Käkisalmen porvarikouluun, josta kuitenkin 3 vuoden perästä siirryin seminaariin. Elokuun 30. päivänä 1893 kyyditsi isä minut sekä Erkki ja Simo veljeni Käkisalmelle porvarikouluun. Lahjan piti alkaa kansakoulu Vaavojalla, mutta senkin äiti ratkaisi siten, että hänetkin tuotiin samaan porukkaan Käkisalmelle kansakouluun. Niin olimme kaikki yhdessä, ja alituinen kotihuolto oli yhteinen, suuri helpotus vanhemmille. Ei tarvinnut joka maanantai kouluun kyyditä. Asuimme Juho Sedän ruokakamarissa, pienoinen huone ja keittiössä. Itse laitoimme ruokamme ja söimme nurkkapöydällä. Mutta vielä on palattava lapsuusaikaan, eli kansakouluaikaan, kun koetin itselleni viulua kyhätä. Iloni oli eräänä talvilauantai-iltana suuri, kun isä osti Ryösältä viulun 2 markalla. Näppäilin sitä jo toisten nukkuessa pitkään, opetellen tuolloin mun kultani, ajatellen koulutoveriani Ilma Ryösää. Opinkin sillä yhtä ja toista itsekseni. Opinpa tanssejakin, joita soittelin vuorollani kansakoulun tanssiaisissamme. Mutta torven saatuani jäi viulu sekä omatekoinen kantele. Vasta Käkisalmeen siirryttyäni jäi torvi ja mukaani otin viulun. Nata ja hänen veljensä Erkki olivat siis saaneet isorokkotartunnan isoäidiltään, joka taas oli saanut sen sisarensa luota Siisionmäeltä. Natan ei uskottu selviävän, joten hoito kohdistui lähinnä Erkkiin. Henki ei lähtenyt, vaan vähin erin aloin siitä virvota. Olin ruvessa yltäpäältä, jotka kutisivat hirmuisesti. Raavin tietysti niitä, kasvoista eniten. Siksi jäinkin kasvoiltani rokonarpiseksi koko elämäni iäksi, josta sain monesti kärsiä ivaakin. Talomme oli 1 kilometrin päässä Raivattalan kylästä ja meidän peltojen perästä oli aitaamatonta saloa ahoaukeamineen ja pari mökkiä ja aitausta maantien varrella. Meidän ohi kulki koko kylän karja päiväsyötölle. Iltapuolella kulki paimensarja hakemaan lehmiä salolta noin 3-5 kilometriä alamaantien laitaa. Sinne toisten paimenten joukkoon kuului meidänkin veljessarjamme kukin vuorollaan häntäväen kapteenina. Paimenilla oli melkein kaikilla haavasta koverrettu lakutin tai kaulassa kannettava lepenälauta, jota palikoilla tahdissa lyötiin, ja siten pidettiin tuntumaa toisiin paimeniin haaraantuessa ja metsän petoja pelättäessä. Kukaan ei karhua, eikä muitakaan petoja sattunut näkemään, mutta lähikylän lehmän repi karhu. Lukemisen alkeet opin tietysti kotona äidin ja isän avulla. Muistan kukon munimiset aapisen välissä, mutta eniten lienen oppinut kiertokoulussa. Isäni oli kiertokoulun opettaja. Käsitin, ettei viikon opiskelun jälkeen vielä suoriteta pääsytutkintoa seminaarin 2. ja mahdollisesti 3. luokalle, niin hakemuksiini kirjoitin. Minut kutsuttiin vain 2. luokalle sisäänpääsytutkintoon, minkä suoritinkin päästen seminaarin 2. luokalle. Oppilaaksi elokuun 20. vuonna 1896. Tähän loppuvat Johannes Natanael Vainion muistelmat tältä osin. Hänen vaimonsa Bertta Wilhelmiina Helfors on kuitenkin jatkanut kirjaa. Käsi herpaantui ja kynä kirposi. Muistelmansa päättyy tähän. Koitan jatkaa hänen suunnitelmansa ja elämänsä kulkua niin kuin minä niitä muistan. Itse hän olisi ne paremmin kirjoittanut. Seminaarin sisäänpääsytutkinnossa olimme samassa ryhmässä, koska molemmat haimme ylemmälle luokalle. Siinä siis tutustuimme toisiimme ja siitä saakka seurustelimme. Hän oli luokan parhaimpia poikia. Kun iltaisin kävelimme kadulla ja pojat näkivät meidät, niin he hänelle sanoivat:
Nathanael istui fiikunapuun alla Laapotin kadulla. Ei siellä sen nimistä katua ollut. Kun päästötodistuksen saimme, niin paljon meitä meni kotimatkalla Imatralle, jossa olimme yötä eräässä talossa. Siellä lopullisesti päätimme hakea Räisälään, hän Tiurin kouluun ja minä Kirkonkylän kouluun. Välimatkaa oli 11 kilometriä. Siellä hän nuoruuden innolla koulutyönsä ohella piti lauluharjoituksia ynnä muuta. Tällä tavalla koetti edistää nuorison sivistystä. Laulukuoroa hän myös johti Kirkonkylän koulullakin ja otti osaa Helsingin laulujuhliin 1900 kuoronsa kanssa. Niin hän nuoria voimiaan kulutti liikaa pitäjäläisten hyväksi. Sillä seurauksella piti hakea vapaata paikkaa kylpylaitokseen. Senlaisen hän saikin Maarianhaminaan. Keväällä hänet oli valittu opettajaksi Poriin. Ja niin siis Karjalan poika joutui Länsi-Suomeen. Vuonna 1904 Johannes Nathanael suoritti laulunopettajan tutkinnon ja vuodesta 1907 alkaen hän toimi Porissa myös laulunopettajana sekä poika- että tyttölyseoissa. Toimensa ohella Nata perusti muun muassa Porin Lyseon orkesterin, joka perustettiin nopeasti hänen vuonna 1905 perustamansa jousikvartetin pohjalta. Orkesteriin kuului parhaimmillaan 38 soittajaa ja se järjesti jopa sinfoniakonsertin vuonna 1937. Orkesterin toiminta kuitenkin hiipui Natan eläköitymisen jälkeen. Vuonna 1933 Nata oli perustamassa Porin orkesteria ja toimi sen kapellimestarina vuosina 1933–1937. Orkesteriin olisi haluttu ammattimainen johtaja, mutta sellaiseen ei yhdistyksellä ollut varaa, joten Johannes Nathanael Vainio toimi palkatta sen johtajana. Porin suojeluskunnalta orkesteri sai käyttöönsä harjoitushuoneen, mitä vastaan orkesteri lupautui soittamaan suojeluskunnan isänmaallisissa tilaisuuksissa. Harjoituksia alettiin pitää viikoittain. Ensimmäisissä harjoituksissa oli 22 soittajaa ja lukumäärä kasvoi nopeasti 30. Porin orkesteri antoi ensimmäisen konserttinsa suojeluskunnan salissa 21. päivä huhtikuuta 1933, siis hieman alle puoli vuotta ensimmäisestä tapaamisesta, jossa päätettiin orkesterin perustamisesta. Vuonna 1935 Natan täyttäessä 60 vuotta Satakunnan Kansa julkaisi artikkelin, joka pitkälti kertoo hänen toiminnastaan Porissa. Hänen kerrotaan johtaneen muun muassa suomalaisen yhdistyksen NMKYN, kauppa-apulaisyhdistyksen ja Porin opettajayhdistyksen kuoroja sekä olleen koko ajan Porin suojeluskunnan mieskuoron keskeisimpiä toimihenkilöitä. Lisäksi Natan mainitaan toimineen suomalaisen yhdistyksen puheenjohtajana, Porin kansallisseuran johtokunnassa, opettajayhdistyksen puheenjohtajana, kuuluneen Porin talonomistajayhdistyksen johtokuntaan ja olleen jäsenenä taksoituslautakunnassa ja kirkkovaltuustossa. Voinemme arvella, että Nataa ei juurikaan iltaisin kotona näkynyt. Palaamme nyt ajassa hieman taaksepäin. Juhannuksena 1901 menimme Kihloihin Alastarovirtaalla. Matkalla Maarianhaminaan olimme Porissa, josta vuokrasimme syyskuun 1. päivästä asunnon, 2 huonetta ja keittiön, Katariinankatu 15. Norden-nimisellä laivalla menimme Porista Turkuun ja sieltä Buure 2 Maarianhaminaan. Hän oli siellä muutaman viikon ja paljon reippaammaksi hän siellä tuli. Minä tulin ennemmin pois sieltä, vihkiäisiämme laittamaan.
Ne olivat elokuun 29. päivä Virttaan kirkossa. Vieraat oli sitten kutsuttu Ketoheikkilään, joka talo on aivan kirkon lähellä. Kotiini oli 6 kilometriä. Ja niin elokuun viimeisenä päivänä tulimme Poriin vakinaisesti. Simo ja Väinö olivat vihkiäisissä. Väinö tulikin mukaan 4 vuoden ajaksi. Seuraavana kesäkuun 1. päivänä muutimme Mikonkatu 18, jossa asuimme 2 vuotta. Siellä syntyi Toivo Rafael huhtikuun 16. päivänä vuonna 1903. Kesäajan olimme vuoroin Hiitolassa, vuoroin Virttaalla. Viimeksi mainitussa olivat hyvät metsästysmaat. Aina hän tuli reppu täynnä lintuja ja jäniksiä kotiin. Myöskin hyvät marja- ja sienimaat hän sieltä löysi. Sitten muutimme taas asuntoa Vladimirin katu 13, Otavan katu nykyään, jossa asuimme 3 vuotta. Siellä syntyi toinen poika, Veikko Olavi, joulukuun 10. päivä 1905. Koska nyt oli 2 pientä poikaa, niin emme menneet kummankaan kotiin, vaan vuokasimme Viasveden Hakkiluodosta 1 kamarin. Siellä oli kuitenkin hankala olla, ja niin taas matkustelimme molempien kotona kesäisin. Taaskin tuli asunnonmuutto Eteläpuisto 20, jossa olimme 9 vuotta. Siellä syntyi Hannu Kalervo lokakuun 4. päivä 1911. Vuonna 1909 ilmestyi kirja, jota käytettiin Suomessa sukupolvien ajan, valistuksen laulukirja. Siitä otettiin 41 painosta. Sitä laulettiin kouluissa, kodeissa, juhlissa ja seuroissa. Kirja on Natan toimittama ja useat sen lauluista ovat Natan säveltämiä, kuten Satakunnan laulu, Köyhän lapsen joulukuusi, Kissimirri, Mammanpojan laulu ja Mirri. Myöhemmin Nata laati erillisen säestyskirjan, lauluja kun ei ollut tarkoitettu vain laulettavaksi, vaan soitettavaksi yhdessä. Nata ei ollut valistukselle vain säveltäjä ja toimittaja, hän oli myös yhtiön omistajia. Näiden lisäksi Nata toimitti myös kirjat Lyhytnuottioppi eripainos valistuksen laulukirjasta ja lauluja pienokaisille. Vuonna 1912 Johannes Natanael Vainio teki matkan, joka poikkesi kaikesta, mihin karjalaisesta kylästä lähteneellä kansakoulun opettajalla tavallisesti oli mahdollisuus. Ilmeisesti saamansa apurahan turvin hän kierteli Keski-Euroopassa koko kesän tutustumassa lähinnä saksalaiseen koululaitokseen. Matka vei ensin Ruotsiin ja Tanskaan, satamakaupunkeihin ja rautateiden solmukohtiin. Sieltä tie jatkui Saksaan, aikansa teolliseen ja musiikilliseen ytimeen. Hampurissa Nata viipyi pidempään. Kaupungissa, jossa satama, rautatie ja tehdassalit kohtasivat toisensa, hän tutustui pianotehtaisiin ja kaupankäyntiin. Täällä syntyi ajatus, joka näkyisi myöhemmin Porissa. Piano ei ollut vain soitin, vaan elinkeino. Matka jatkui etelään, Karlsruhen ja Mannheimiin, jossa hän viettikin yli 2 viikkoa tutustuen useisiin kouluihin. Täällä hän tutustui kollegansa August Broxiin niin hyvin, että he pitivät yhteyttä toisiinsa vielä vuosia. Suuren sodan, jota me nykyisin kutsumme ensimmäiseksi maailmansodaksi jälkeen, kun Saksassa oli pulaa kaikesta, Nata lähetti Augustille elintarvikkeita, esimerkiksi voita. Kiitoksena August taas lähetti Natalle maalauksiaan. Matka jatkui etelään. Sveitsissä hän pysähtyi Luzernissa ja Bernissä. Alpit avautuivat matkailijan silmien eteen ja postikortteihin tallentuivat vuoret, tornit ja maisemat, joita Karjalassa tai muuallakaan Suomessa ei todellakaan ollut. Italiassa, Milanossa matka saavutti eteläisimmän pisteensä. Galleria Vittorio Emanuele toisen holvien alla kulki mies, joka palaisi pian takaisin Suomeen, mutta ei entisellään. Vuonna 1914 Eurooppa ajautui suureen sotaan. Sota mursi keisarikuntia. Venäjällä valta horjui
ja vuonna 1917 se romahti. Keisari syöstiin vallasta, maa ajautui vallankumoukseen. Suomi oli osa Venäjän valtakuntaa. Kun keisarivalta kaatui, Suomi julistautui itsenäiseksi joulukuussa 1917. Itsenäisyys ei kuitenkaan ratkaissut kaikkea. Maa jakautui, valta oli auki ja sen täyttämisestä alkoi taistelu. Tammikuun lopulla vuonna 1918 Suomi ajautui sisällissotaan. Pori jäi punaisten hallintaan ja kaupunki eli viikkoja epävarmuudessa ja pelossa. Myös Johannes Natanael Vainio eli tuon ajan punaisten keskellä. Porissa sodan väkivalta konkretisoitui Lyseon pihalla, jossa 11 valkoista teloitettiin helmikuun alussa. Tapahtuma on yhä osa kaupungin muistia. Natalta oli kai pyydetty muistitietoja punaisten ajalta, koska hän kirjoittaa: Elin hän punaisten keskellä koko ajan, vahtimiehet pistimineen oleskelivat akkunani alla. Yleinen turvattomuus, yleinen viha. Aika täytyi kuluttaa halkojen hakkuussa, pihan puhdistuksessa tai muussa, missä sai sen kulumaan. 9 jälkeen, myöhemmin 8 jälkeen, ei enää kadulla saanut liikkua. Koulun työhuoneessa työskentelin, mutta vihdoin punikit kielsivät senkin. Menin tohtori Malmin kanssa puuseppä Malmin työhuoneeseen lautoinemme saaden isännältä luvan siellä työskennellä, mutta silloin saapui eräs vielä jäljellä oleva työmies ja sanoi: Ei täällä tarvita ruveta saboteeraamaan. Siihen loppui sekin aikomus. Naapurini, kauppias V. Karumon tai Kronholmin telefonissa, joka oli osunut jotenkin punaisten esikunnan linjan yhteyteen, seurasimme tapahtumain kulkua, saaden silloin kuulla raportit koko Satakunnan rintamalta. Esimerkiksi Turkuun. Siellä kysytään kuulumisia. Vastaus: Kuuluu niin helvetin hyvää, toista kirkkoa poltetaan, toista hajotetaan. Tarkoitti Pomarkun valtausyritystä. Parin tunnin kuluttua ilmoitti Pomarkun joutuvan punaisille, jäi kesken sanomatta. Tai toinen puhelukeskustelu Tampereelle. Kello 8 illalla lähti ryssien juna Porista. Heti lähdön jälkeen ilmoitetaan esikuntaan Tampereelle. Nyt ne lähtivät. Ketkä perkeleet? No ryssät tietysti. Ja kun siellä ei ymmärretä asiaa, niin täytyi porilaisten selvittää, että ne ryssät lähtevät nyt, jotka ryöstivät Aholströmin Havulinnan Noormarkusta. Ryöstetyt tavarat pantiin junaan ja Venäjälle päin lähtö. Ne tavarat olisi nyt aikomus ottaa Tampereella pois ryssiltä. Jaha, kyllä otetaan. Mutta he ovat päättäneet ottaa vastaan. Heillä on tykit ensi- ja viimeisessä vaunussa ja muutenkin hyvin asestettuja. Tampere vakuuttaa, että kyllä otetaan tavarat ryssiltä pois. Puhelinyhteys, jonka kautta he kuulivat rintamaraportteja, ei todennäköisesti ollut täysin sattumanvarainen. Vuonna 1918 puhelinverkot eivät yhdistyneet itsestään. Ja se, että oliko takana vain yksittäinen puhelun välittäjä, useampi heitä tai koko keskus, on vielä arvotus. Takavarikoimista sai myös myötäänsä kuulla ensin aseita, sitten elintarpeita, vaatteita, suksia, polkupyöriä, hevosia ja vangitsemisista ja pakkootoista punakaartiin. Nehän olivat joka paikassa samantapaiset. Kuuntelumme herätti jo epäluuloa. Naapurit ja Kronholmin palvelija nähtävästi olivat ilmiantajia. Olimme jo varovaisia, puhelin saatiin äkkiä mykäksi. Kerran sattui meitä 6 miestä samalla kertaa tulemaan kuulumisille, ja silloin saapui kyökin kautta 2 punaista revolverit ojossa komentaen: Kädet ylös. Taskut tutkittiin ja Kronholmin päähän tähdäten karjasi johtomies K. Maula. Sanokaa heti, missä on kipinäkone? Epäilivät meitä kipinä sähkösanomavaihdosta kenraali Mannerheimin kanssa. Lasken 3. Silloin paukahtaa. 1, 2. Ei laskenut 3. Vaati poliisikamariin kuulusteltavaksi. Kello oli 7 illalla. Siellä ei ollut kuulustelijoita. Mars putkaan. Taskut tutkittiin ja Kronholmin päähän tähdäten karjasi johtomies K. Maula. Siellä on Mannerheimin lähetti. Mars. Emme pitäneet kiirettä, panimmepa vastaankin moista menettelyä. Silloin saapui kiväärimies sanoen: Vai ette perkeleet hyvällä mene?
Vartija oli sillä aikaa aukaissut toisen kopin oven, jonne sitten jouduimme. Sielläkin virui miehen roikale, niin kuin arvasimme, asetettu meidän varalle urkkiaksi. Se kutsuttiinkin kohta aamulla pois, mutta meidän tutkimisesta ei tahtonut syntyä mitään. Huoneemme oli kolkko, ei mitään huonekaluja. 1 desimetrin korkuinen makuulava, sementti lattialla, pisuaarin reikä nurkassa permannolla, toisessa nurkassa tarveämpäri lukitussa laatikossa. Seinän olivat töhrineet ryssäin morsiamet joku aika takaperin. Harmissamme odottelimme päivän pari tutkintoja, mutta pian sen huomasimme turhaksi, niin ryhdyimme siivoamaan koppiamme, koska se tulisi ehkä pitempiaikaiseksikin asunnoksemme. Vangitsemisemme sattui meille onnelliseen aikaan Ahlströmin 16 henkilön murhan jälkeen. Siitä tuntui mieliala olevan heillä painuksissa. Jos vangitseminen olisi sattunut sitä ennen, niin olisi kohtalomme ollut seinän viereen asettaminen. Kotosalla oli tarpeeksi hätää, sillä arvelivat, ettei siinä muu eteen kuin ampuminen. Hakivat apua jos keltä, kävivätpä Porin diktaattorin, toimittaja Uksilallekin puhumassa. Vaimoni tuli maininneeksi, että jos valkoiset tulevat pian, niin voivat tulla mestatuiksi, johon Uksila huudahti. Ei ikinä valkoiset Poriin saavu. Viikon kuluttua alettiin tutkia. Tutkijoina oli entisiä oppilaitani. 3 viattominta toveriani jo päästettiin pois. Seuraavana päivänä oli minun vuoroni. Tutkintohuone. Oma luokkahuoneeni. Tulen sisälle, niin nousee toinen seisomaan tehden syvän kumarruksen opettamaani tapaan. Käskettiin istumaan ja tupakka suuhun. Sitten kysyttiin, No niin, mitä teillä on nyt kertomista? Minullako, vastasin. Teiltä pyydän selvitystä, mistä syystä olette minut vanginneet. Ei, sattuuhan sitä tähän aikaan semmoista molemmin puolin. Sattuu kyllä, mutta ei saa pitää näin kauan tutkimatta. Meillä on ollut niin paljon niitä punakaartilaisroistoja tutkittavana. Ja niillä tietysti ollut kiiruumpi kuin viattomilla ihmisillä. Ne ovat jo olleet täällä 3 viikkoa. Ja kun nyt joutuu valtakansan käsiin, niin kysyn, rupeatteko opettamaan tunnustaen neuvostohallituksen? Siihen kysymykseen vastaan sitten, kun se tulee minulle virallista tietä. Onko muuta kysyttävää? Ei ole. Kirjoitettiin todistus käteen ja pyydettiin anteeksi, että olin tullut vangituksi. Ja sitten pois ajettiin koko talosta, kun vähän viivyttelin toisten luona. 2 toveriani jäi vielä vankilaan. Toinen, kauppias Mäkinen, sai käydä hautoja kaivamassa ja olla pidätettynä yli tuomitun ajan. Valkoisten tulon edellä juuri pääsivät vartijan lahjottua piiloutumaan murhaajilta, jotka sitä varten sinne saapuivat. Kustaa Maula, joka käytti itsestään myös nimeä Kustaa Jousi, tulikin kuten Natan vaimo Pertta oli Uksilalle ennustanut itse teloitetuksi huhti- tai toukokuussa 1918. Myös Uksila sai kuolemantuomion marraskuussa 1918, mutta hänet armahdettiin tammikuussa 1922 monien muiden punavankien joukossa ehdonalaiseen vankeuteen. Vuonna 1917 Johannes Nathanael osti talon osoitteesta Eteläpuisto 19 palomies Almqvistilta. Se oli mahdollisesti tuolloin vielä osoitteella Etelä-Esplanadi 19. Rakennus oli aikansa mittapuun mukaan komea. Pohjapiirrokset ja leikkaukset kertovat talosta, jossa oli tilaa perheelle, työlle ja vieraille. Kadulta katsottuna talo oli vaatimattomampi. Portin takana avautui piha ja sen ympärille rakentunut arki. Samalla pihalla juhlittiin myös iloisia hetkiä. Tässä kuvassa Natan vanhimman pojan Toivon häät. Talo ei ollut vain osoite, se oli koti. Vuonna 1938 tilanne muuttui. Osa taloa purettiin ja Nata rakennutti paikalle pienkerrostalon, josta vuokrasi asuntoja. Perheen kasvaessa oli vaikea mennä Karjalaan saakka. Niinpä 1913 hän osti talon Sandöstä 1000 markalla sekä pienen saaren siitä läheltä, johon talo rakennettiin uudelleen. Birksund siirsi rakennuksen
josta puuhasta sai muistaakseni 800 markkaa. Saari maksoi 400 markkaa. Vuonna 1914 siis menimme omaan taloon ja omaan saareen, johon myös 6 kesäksi sijoitettiin kansakoululasten kesäsiirtola. Oli siinä taas puuhaa hankkia sellaiselle joukolle ruokaa ja mukavuuksia. Saari oli karu. Kasvoi silloin katajaa, muutamia pieniä koivuja ja vadelmia. Suuria kiviä oli paljon. Mutta ahkeralla työllä siitä tuli kaunis kuin paratiisi. Kaikenlaisia hedelmiä ja koristepuita sinne istutettiin. Kiviä haudattiin, vyörytettiin ja ammuttiin. Ja moni pyysi ostaa sitä, mutta hän sanoi, ettei hän sitä myy, vaikka ei saisi olla siellä kuin 1 päivän kesällä. Vuosina 1938-1939 puut kukkivat hyvin runsaasti. Omenapuut olivat kuin suuria lumipalloja, mutta kyllä tuli omeniakin paljon, oikein hehtokaupalla. Mutta sitten seuraava talvi oli hirmu kylmä. Puut paleltuivat, varsinkin suurimmat, ja niin omenain tulokin loppui. Uusia puita ei saatu sinne sijalle sodan takia. Pojat olivat siellä, missä miehiä tarvittiin, ja me 2 siellä vain olimme. 1946 hän oli viimeisen kerran Salmisaaressa, silloinkin vain 2 päivää, mutta iloinen hän oli, kun hän sai vähänkin aikaa olla hänelle rakkaaksi käyneessä saaressaan. Siellä hän piteli ja katseli puita, joita oli istuttanut ja ymppäillyt. Noin 8 vuotta hän sairasti keskushermostojen lamaannusta, johon lääkärit eivät löytäneet apua. He sanoivat vain, se ei tapa, se kiduttaa. Noin 4 vuotta hän oli enemmän tai vähemmän hoidettavissa. Viimein tila kävi niin heikoksi, ettei kotona voitu enää hoitaa, vaan hänet vietiin sairaalaan. Siellä hänellä oli ikävä kotiin. Hän oli sairaalassa 22 päivää ja nukkui rauhallisesti pois toukokuun 17. päivänä kello 4 aamulla. Haudan lepoon hänet laskettiin toukokuun 26. päivänä kello 15. Väkeä oli paljon, kappeli ei olisi vetänyt. Mieslaulajat ja kansakoulun opettajain kuoro lauloivat. Rovasti Matti A. Mustonen toimitti siunaamisen. Seppeleitä ja suruadresseja oli 10. Kotiin kokoontui vielä noin 150 henkeä. Kun näitä kaikkia muistelen 47 vuoden ajalta, niin kaikki huono ja ikävä on unohtunut ja hyvä ja kaunis jäänyt muistoon. Elämä on kuin unelma. Kodista ja yhdessäolostamme. Kiitos.